Selkein maamerkki Kainuun voiman sijainnista Renforsin rannassa on korkea harmaa savupiippu. Saavu ensimmäisenä Renforsin rannan infopisteelle. Rakennuksen nimi on Portti. Täytä lomakkeet, jotka saat infopisteestä. Tämän jälkeen saat tarvittavat ohjeet ja kulkuluvan alueelle. Mikäli menet alueelle kävellen, käytä henkilöporttia ja noudata infopisteestä saamiasi ohjeita. Mikäli menet alueelle ajoneuvolla, käytä ajoneuvoporttia ja noudata infopisteestä saamiasi ohjeita. Odota, että portti avautuu täysin ja liikennevalot vaihtuvat punaisesta vihreäksi. Alueen nopeusrajoitus on 30 km tunnissa. Huomioi, että alueella on muutakin liikennettä. Työkoneet eivät välttämättä näe sinua, joten hidasta vauhtia ja ole tarkkaavainen. Pysäköi vieraille varatuille parkkipaikoille.